Mikä toi oli? Anyway, ciao meikäläinen, etsi, tervetuloa uuden videon pariin. Ja joo, tänään pelataan Furtimin kanssa vähän Hunger Gamesia. Mulla olisi ollut kivinjakka, itseasiassa ei olekaan, koska joku muu saisi. Mulla on Kittinä Knightti, Furtimilla on Braveler, ylöspäin. Juu. Hyvä, osasin olettaa oikein. Siis sun takaa chesti, mutta... Mä tiedän. No, mäkin tiedän, että sä tiedät, kun mä näin sen. Tuu tänne. No. Joo, tänne. Tapetaan. Ota sieltä chestistä kohta kypärä. No, mene vaikka Jennystä. Ei mulla ole aikaa semmoselle. Tarvitsä? Miks tää oli ets? Koska tää on tämmöset PvP. Ei vaan, koska tää oli luonsetta. Onks sun stikki? No ei. Tässä on jätkä, katsotaan onks sille. Me voidaan kysyä normaalisti, tai sitten me voidaan kysyä meidän tavalla. Kumpi olisi? Musta tuntuu, että ihan sama mitä mä sanoin, niin sä kysyt kuitenkin meidän tavalla. True. Joten... YOLO! Mulla kuuluu mun äänet takaisin. Block it! Kombo. Ei tuolla oikein syystä. Lol, kummallakaan niillä ei ollut stikkejä. Mut tiiäks mitä? Niin, mäkin tapoin äsken, eikö sillä ole stikkejä? Mut mä löysin stikkejä heti seuraavasta chestistä ja sun takaa muuten tulee persoa. Lol, se vaan käänti heti kun se näkee mut. Sä oot pelottava. Se tiesi mut. Sä oot pelottava. Kyllä. Se on se juttu, et sitä mihinkään päädy. Meidän pitää löytää crafting table. Niin pitää. Mikä... juttu sulla on sitten, että sä tarvii? Airone. Onks sulla yhtään kultaa? Kultaa. Mä en oikein tähän hetkeen pysty kattoo, mutta en usko. Pystytkö sä prallaamaan? Ehkä. Jos sä et ihan vähän taaksepäin. Oh god, mun sprintti loppu. Miten miksi? Mä en syönyt mitä. Mä pidin kontrollia pohjassa. Mä niin prallaan. Vitsi, miksi mä en muuten knaitannu sitä? No en ois välttämät yltänyt tuolta etäisyydeltä jotain. Fuck. Onks se lähelläkin? En mä kai. Mä epäilen, että mä saan sen viimeistään täskin. Mikä tää mä kusin mä taas. Yllättäen, mä kusin kaiken. Hetkinen, se menee tästä ylös. Fuck. Mä kusin tuon tosi pahasti. Ei näin. Mä epäilen, että tää suuttuu, jos mä targetetaan sitä. Mitäks mitä me tehdään? Targetetaan silti. Jep, koska mä saan sitten koko ajan perusta kiinni. Se ei hypin. Nice! No, ei siinä kannata hyppiä, siinä tulee. Ei, mutta mä hypin silleen niinku oikein. Niin. Se toimii. Etsitään crafting table. Tässä on tällainen iso paikka. On mulla yksi kultanäkö. No, me voitais tehdä mulle kultanäkö sulle iron miekka. Koska ne on sulle yhtä hyviä. Suunnilleen. Mä löysin itekin sitäkin jo. No, mulla on kaksi. Mutta tuota, jos sä löyt crafting table, niin ilmoita. Tuolla. Onko? On. Nice. Tosi nice. Droppa se yksi kultasi. Oksensi. Kurttum oksensi kuulee. Vois käydä enchantaa. Tiedätkö missä enchantin teetä? En. Musta tuntuu, että mä tiedän, mutta mä en oo sata varma, että ollaanko me just oikein kyllä vieressä. Täällä on mennä se 2 tai 3 semmoista kylää, jossa on niinku kesken semmonen iso niinku vesikulo. Ja siinä on enchanting table yhdessä niistä. 192 blokkia tonne päin on yksi jätkä. Käydä siellä. Me ei kerrota enchanttaa. Arvaa paljon mä oon ottanut Faldamakea koko tuon maailman aikana. Et yhtään. Ei kotit sen kun verran. En ottanut. Ai mä olin ihan kuulevina, et sä oot ottanut. No sit sä olit siinä. Mä otin puol hopea. No niin. Eli joo. Mut niinku sen lisäksi. Mä en oikeesti ottanut. En tiedä mistä se äänestä tuli, mutta ehkä se taas duplikeittas niinku, se duplikeittaa aina tällä yleensä kaikki äänet silleen niin määrästyvästi, että jos sä prallaat, niin se kuuluu 2 kertaa. Ja se on mut oikeesti aika pirurasti. Missä tää jätkä on? Tässä. No. Mitä vitsiä, tää hakkaa mua kirveellä. Tää muuten teki ihan pirusti niinku knockbackia ja sit se niinku käveli eteenpäin, käveli taaksepäin, käveli eteenpäin ja hakkas.
saanut siihen hittiä, vaikka kun mä yritin niinku kritittää sitä koko ajan. Se ei oikein toimi. 248 blokki on seuraava kohde täällä päin. Mennäänkö nyt yli? Mennään ensi antaa johonkin. Niinku mä en oikein tiedä missä se paikka on. No. Kyllä sun pitäisi tietää. Niin mä en pelaa kauheesti tässä mobissa. No otetaan mun eka kerta tässä mobissa, että... Ei oo. Me ollaan pelattu tässä ennenkin. Milloin mukaan? Meidän tää on tullut takaisin, ja me ollaan pelattu niinku silloin, kun se oli eka kertaa. Se oli aika Mindplexin alkuaikoina. No ei se nyt alkuaikoina, mutta tää oli yksi niistä mapeista, mitä täällä oli alunperin. Alunperin, mutta aika alussa taas. Olla. Silloin kun Mindplex oli vielä 1.7. Sitten on joku aika. Silloin Jepukan käyttäjällä, jos muistat. Joo. Mä oltiin Jepukalla silloin. Tai mä olin. Tai sit mä olin teille ja sitten pelattiin Jepukalla. Joo. Jompi kumpi. Meillä on aika shitit kamat, mut mä löysin sen kylän. At least I think I found it. So, let's go and... Yeah! I found it! I freaking found it! Monta bovia sulla on? Bovia. Bovia. Ei oo yhtäkään bovia. Olisikohan tässä missään uutta craft-levelin mennä? Mä saisin tähän Unbreakin kakkosen. Mä otan sen jollain. Onks toi borderi? On, ja mä sain Unbreakin kakkosen tähän. Se borderi tulee aika kovaa. Huomaan. Mä genshot täällä. Meidän enchanttaa tähän full armor. No niin full kuin pystyy, koska tää räjähtää tähän kohtaan. No niin, vauhdikas. Vauhdikas. Mulla on... on vauhdikas. Aina, mulla on just play this project rottu, mut muuten mulla on. No, mulla on kaikissa muissa rottu, paitsi kultahousuus. Mun breakingin niistä. Siis mulla on kaikkien kultaisen Unbreakin niin yleensä. Mä sain Unbreakin kakkosen tähän miakkaan. Sit yleensä tulee Fire Aspect, niin sitten ei tullut. Aika ilkeä. Jep. Ja mä voisin ottaa sen kypärän, se olisi parempi. Mä ajattelen, että sä otit sen. Kun sä yleensä otat kaiken roskan. Kiitti. No otithan se mutkin pelaa sunkaan. Ohoho! I am the one that trash. Sä ottaa Donald Trumpin. Tarkentetaan se, ja sitten joo. Tarkentaa. Furtum nyt oikeesti. Jautta, Meg. Hui! Se lens. Aika kovin lens, hui. Tuu tänne, tuu midi päin. Niitä on mikään kauhean vaikea vaikka tulla. Vitsi, sä pelästyit varmaan tyyliin. Ei, mä en vaan hirveesti nauttinut siitä. Mä pelästyin sitä. Varo. Tää kuoli. Yllättäen. No ei pitänyt oikeestaan. Mä aika pahasti rektasin sitä koko ajan. My kill! No! Tää oli tosi hyvä peli. Ihan jes. Katsotaan paljon me saatiin vielä tappoi. GG. Paljon arvio. Mä pelän jotain viittä ehkä. Mä sanon siis 3 mulla. Ehkä 1 tai 2 asti. Okei, N, Y, T. Katsotaan. Mä sain 5. Mä sain 4. Mä sain 1 assisti. Mä en saanut yhtäkään. Eli, niin. Mut joo. Nyt mennään tähän keskelle ja... Nyt ollaan kilttejä. Mä sain muuten level up ignite. Anyway, nyt tähän keskelle. Näkis. Mä oon keskellä. No anyway, sä oot nyt tossa kultablogin päällä leikisti. Kiitos. Mä oon! Lol. Kiitos kun katsoit, että painakaa peikutella spespeed, että me nähdään seuraavassa videossa. Joten siihen asti se olisi... Ciao. Yeah!